Siellä on kärpästen ihme maailma. Sieltä niitä on kipittänyt koko illan. Kyllä on taas mukavasti ollut. Mulla on peitto koko ajan täynnä noita kärpäsiä, koska se on valkoinen. Tai tietysti kaikki nämä lakanat on valkoiset, niin ne kaikki kärpäset oikein syöksyy sinne. Ja niitä tulee tuolta sängyn alta, tuolta seinän viereisestä kolosta kiipeä. Tosiaan, mikä näkyy tuolla takana, tuosta seinän reiästä. Koska sieltä on hirmu kiva tulla. Ja siis tosiaan, mä tulin tänään tuolta kaupungista silleen, että niitä oli tässä. Mä lasken, että niitä oli 11 lentämässä. Suihkutin ne tuolla aineella. Kuolkaa pois. Ja sen jälkeen niitä rupesi vaan tulemaan ja tulemaan ja tulemaan ja tulemaan. Nyt niitä on tossa pöydällä. Ihan vaan siis ne on kuolla kupsahtanut tuohon pöydälle. Ja ne oli siinä varmaan, mä lasken, että niitä oli about 30. Tuolla lattialla vielä enemmän. Nyt tuolla kulmassa on monta. Sinne niitä on kuollut ja sinne mä oon niitä heitellyt tästä, kun niitä tulee tähän. Just näin, tähän sängylle. Tulee tähän sängylle. Ja ne joko kuolle kupsahtaa siihen. Ja mä voin sanoa, että mä oon nyt hirveä ihminen, mutta mä nyppäsin niiltä toisen siiven irti, koska mä tuun muuten hulluksi kohta, kun ne lentää täällä ympyrää. Tai sit mä tapan ne, että ne ei lennä täällä ympyrää. Mä oon todennut, että se siiven nyppäseminen sen tappamisen jälkeen varmistaa sen, koska musta tuntuu, että nämä on jotain telkkarit zombikärpäsiä ja nää lähtee lentää uudestaan, vaikka ne kuinka tappaa. Koko ajan kuuluu naps, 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 kun niitä tippuu johonkin. Ja mä en tiedä, onko se hirmu suotavaa, koska mä en tosiaan halua, että niitä pitkin yötä tulisi tänne mun kanssa nukkumaan. Ei oo intresseissä viettää yötä kärpästen kanssa. Ja mä en pysty pitämään siis, tässä mun sängyn vieressä olisi valo, mutta mä en pysty pitämään sitä päällä, koska sitten ne kärpäset tulee ja surraa ja on siinä koko ajan. Että hirmu kiva. Ja hirveästi ei innosta, kun siis tosiaan niitä on tuolla lattialla ihan X määrä. Nyt vaan kävely, koska vaikka mä en muutenkaan täällä paljon jaloin kävellä, koska tää ei ole hirmu herkullinen tää koko lattiamatto, mikä on ollut täällä varmaan viimeiset 50 vuotta. Niin ei se silti ole tukka silleenkaan hirmu kivaa kävellä täällä, kun noita kärpäsiä vaan on. Tommosia raatoja tuolla pitkin. Plus mulla on toi matkalaukku auki, mä en tiedä miten monta sieltä löytyy. Tai mistään muualtakaan mun tavaroista. Varmaan käydä läpi. Mutta nyt huomenna kysyä, että jos mä voin vaihtaa, kun tuolla on tuo yksi pienempi huone vapaana ja kaikki muut on sanonut, että niillä ei ole mitään ongelmaa, että niillä ei tule kärpäsiä, että niillä on siellä ehkä joku 1 tai 2 kärpästä niiden huoneessa aina. Ja sit mulla on täällä helvetin parvi. Tommonen hautausmaa tuossa pöydällä, itse mikä on aika yllättävää, koska tällä hetkellä mä en tiedä näkyy. Mun ikkunalauta on noin tyhjä. Siellä on 2 kärpästä, mitkä näkyy tähän. Ja yleensä aina se ikkunalauta on ollut semmonen, mikä on, missä kohtaa sen tarkoitus, mikä on aivan täynnä. Itse tänään just tyhjensin sen ikkunasta ulos heittelin. Siinä oli aika monta, mutta ei noin paljon, mitä tuohon pöydälle on tullut. Ja siis tuohon pöydälle on tullut ihan kokonaan tänä iltana jonkun 8 jälkeen ja kello on nyt 20:12. Jostain, no vähän ennen kuin 20:08, niin rupesi vaan tulemaan. Ja tosiaan kun mä myrkytin niitä tuolla suihkeella,
Mä onnistuin saamaan tänne palohälytyksenkin, mikä onneksi loppui nopeasti, koska tosiaan mulla on tässä toi hälytin tossa katossa. Niin mä suihkutin sitä ympäri huonetta ja mä suihkutin ton helvetin reikähomman kokonaan. Niin palohälytin alkoi soimaan, mut joo, onneksi se loppui nopeasti. Mä en tiedä minkälaisen paniikin mä aiheutin jo tuolla. Mutta tosiaan tuolta keittiöstä tuli yksi, joka oli töissä, kävi tässä mun ovellakin, että onko mä kunnossa, kun palohälytin soi, tai palohälytys soi. Joo, vähän täällä kärpäsi ja myrkyttelin, että hirmu kiva. Saa nähdä, mulla on huomenna aamupalavuoro. Mä yritän, että jos mä tauolla voisin mennä tonne ulos kuvaamaan. Jos olisi hyvä ilma, koska tänään oli hyvä ilma. Mut me mentiin sinne kaupunkiin, enkä mä tajunnut ottaa kameraa mukaan sinne. Kirottiin tän vaivan kanssa molemmat siellä, kun ei otettu kameroita mukaan. Mut ehkä sitten ensi kerralla. Mä kävin pesemässä hampaat tuolla ja mä en oikeasti tiedä, mikä näitä kärpäsiä vaivaa. Riivattuja tai jotain. Musta toi käytävä näyttää vielä hirveämmältä kuin tää mun huone. Nyt mennään näistä. Mä en viitti puhua siinä, koska täällä on muita ihmisiä, mitkä nukkuu. Mä en viitti puhua siinä käytävässä. Mä voin näyttää, jos se vaikka jäisi tähän kameralle. Vaivaa. Mitä täällä tapahtuu? Koska no ei ole voinut tulla mun seinän sisällä, koska mun ovi on ollut kiinni.